Perussuomalaiset voittaisi eduskuntavaalit selvästi, jos niissä äänestäisi vaan alle 18-vuotiaat. PS sai nuorten vaaleissa 18,22% äänistä, millä ne saisi 200 kansanedustajan joukkoon 46 perussuomalaista. Kärkiviisikkoon mahtuisi sitten vielä kokoomus, SDP, vihreät ja keskusta. Mutta nuorten vaalien isoin ääniharava ei tule perussuomalaisista eikä muistakaan isoista puolueista, vaan se on Suomen kansa ensin puolueen ehokas tubettaja Pasi Viheraho. Nuorten suosiossa oli muutenkin tällaisia somesta tai muuten tuttuja nimiä. Kädessä oli muun muassa Terapeutti Ville, Sebastian Tynkkynen, Miko Bergbom, Jallis, Purra, Marin. Ja sitten tässä oli vielä sellainen tilastofakta, että melkein jokaisessa vaalipiirissä läpi meni ehokas numerolla 69. Ihan varmaan vaan sattumalta. Nuorten äänillä eduskuntaan tulisi aika monta uutta puoluetta. Tuttuja sekaan mahtuisi Vapauden liitto, Suomen kansa ensin, feministinen puolue, piraattipuolue, sinimusta liike ja valta kuuluu kansalle.